Joo. No niin, tosiaan huomenta päivää tai iltaa ihan milloin vaan katsotaan tätä videoa. Ja tosiaan nyt mä ajattelin, että me pidetään tämmönen pieni, että puhutaan tästä uudesta päivityksestä, mikä on nyt tullut, tai tämmönen NS-tapahtuma. Ja tosiaan kyseessähän ei siis nyt ole hunttivideo, mikäli näin olette ymmärtäneet jostain syystä. Mut siis tosiaan nyt puhutaan tosta päivityksestä, mikä on tullut. Että te olette varmaan huomannut, että nyt olisi palvelut vähän enemmän noita vesityypin pokemoneja. Mä ajattelin, että mä selvennän teille vähän, että minkä takia mennään. Mä kävin tänään esimerkiksi Tampereella ja mä sain heti pari uutta pokemonia sieltä. Mä löysin Villin Mantinen ja sitten Gwilfishin, joka on todella hankala sanoa, mutta siis tosiaan tämän hienon pallokalan löysin Tampereelta. Sitä mulla ei vielä aikaisemmin ollut eikä Mantineen. Mut siis joo, ajattelin, että nyt siis on tosiaan tämä vesi-event-tapahtuma, joka tarkoittaa sitä, että vesipokemoneja muun muassa Magikarpi, Squirtle ja Totodile pitäisi löytyy helpommin kuin normaalisti. Ja samalla niitten evolvausmuotoja, eli ihan niinku kakkosmuotoa, kolmasmuotoa, eli kai teidän on mahdollista löytää Gyaradosta. Ja kaikkea mitä niinku esimerkiksi mullakaan ei vielä ole, toivotaan ainakin Totodilein suhteen, että Blastoisethan multa löytyy YMS. Mut mikäli teillä ei ole vielä Blastoiseja tai vastaavia tai vesityypin pokemoneja, niin mä suosittelen, että nyt olisi hyvä aika lähteä niitä hunttaamaan mennä. Tää tapahtumahan tosiaan kestää 29 päivää asti. Ja mitä mä nyt tänään kävin Tampereella nopeasti, ihan vaan pyörähtää, piti hoitaa noita omia asioita. Niin siellä löytyi noita vesityypin pokemoneja joka nurkalta. Mut siis samalla tosiaan, noi on ne yleisimmät, mitkä löytyy, tai siis löytyy todella paljon Pokestopelta muun muassa. Mut samalla niinku näitä spawneja on lisätty muun muassa Mantinelle, Wooperille, Chinchoulle ja näille muille samantyyppisille vesipokemoneille, mitä nyt on tullut. Mikä on aivan loistava, koska se tarkoittaa sitä, että nyt on niinku helpompi saada niitä pokemoneja kiinni, mitä mä en oo ainakaan vielä saanut, eli Chinchou Evolvaus YMS. Tällaista toivotaan, että ainakin saatas. Ja tosiaan samalla siinä päivityksessä on tätä Lapraxin noita spawnreittejä on vähän nostettu, joten se on mahdollista, että nyt voi löytää Villin Lapraxin helpommin kuin normaalisti. Mikä olisi siis aivan mahtavaa. Mutta tosiaan, elikkä jos asutte lähistöllä, missä on paljon vesialueita, missä on normaalisti pokemoneja, niin sieltä teillä on kaikista isoin chanssi löytää toi Lapras. Ainakin näin he väittivät siinä päivityksessä. Ja tosiaan toivotaan, että itsekin tulisi vastaan meille. Jos tulisi joku Villi Gyarados tai Lapras, niin sehän olisi aivan loistavaa. Mut näin. Hei, mä ajattelin, että mä teille vähän kerron tästä päivityksestä sen takia, tai siis ajattelin, että kerroin tässä videolla sen takia, koska mä tiedän, että osa teistä on vähän nuorempia katsoja, jotka eivät ymmärrä englantia sille ihan niin kuin täydellisesti, sanotaan näin. Ja mä vähän tulkkasin teille tätä, että mikä tää on, tää vesitapahtuma. Mut tosiaan hei, tää oli tämmönen lyhyt katsauspäivitys ja mä oon tästä asiaan nyt lähes hunttailemaan vähän Pokemonia kuvaamaan hunttivideoa. Ja huomenna kuvaan sitä vähän lisää vielä, kun mä menen Tampereelle pyörin. Katsotaan, saadaan teille uudet hunttivideot mahdollisimman nopeasti. Mut tosiaan hei, tässä oli tää tämmönen pieni päivitysvideo, että tosiaan nyt ei muuta kuin onnea kaikille. Mikäli te löydätte jotain hienoa, niin laittakaa kommentteja, jos olette löytänyt esim. Gyaradoksen tää tämän päivityksen aikana. Meidän mä ainakin toivon, että itse tulisi löydetty jotain tosi siistiä tuolta. Toivotaan ainakin näin. Mut hei, ei mulla oikeastaan muuta. Tää oli tämmönen lyhyt video, että kerrotaan teille vähän tästä uudesta päivityksestä. Mut joo, ei mulla muuta. Mennään ensi videossa, toivottavasti tykkäsit, jos tykkäsit, muista käyttää peukkoa ylöspäin. Ei oikeastaan muuta, mennään ensi videossa, morjes.